Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along. Mate, älä se nimi on Jonne Loksia, tervetuloa. Uutta video pari, tää video aiheena on vai mitä paprikapannu? Jep. Joo, mä olin aika yllättynyt eilen, kun mä tulin iltakävelen lenkiltä, niin mä huomasin, että paprikapannu huone ovi oli auki. Millainen mun ilme oli? Oliko? Mä en viittinyt. Olen se laittanut viesti tai jotain. Mä jätin sen puhelimen autoon ja mä olin niin lähellä jo tässä, et en mä ajatellut, että en mä tässä enää ehdi ilmoittamaan. Just aikaisemmin, jossa kuuteen aikaa, mä yritin sulle kaksi kertaa soittaa. Kello ei ollut silloin 6, kun mä lähdin. Ja puhelin oli autossa. Pitäisikö laittaa videon pausilla, jos noin huutaa jotain törkyä? Jotkut huudelee. Vai että mä olin sitten ensimmäinen elämässä kerta, Ivani, eka kerta. Ivan keikka. Ei. Se on se seuraava talo. Kuin niin. Me vasta lähettiin, niin ei se voi olla äkki. Nyt se tulee. Nyt se tulee. Popedan biisin nimi on Nyt se tulee. Niin jo. Eikö täällä on 23 miinus pakkasta. Eikö ookin? Oi oi oi. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä sun moro. Tilaa kanavaa!